Arne, kun päiväkotipäivä on vähän vaikea tälleen äitinä. Mä oon tottunut olemaan viimeiset puoli vuotta ihan täysin lasten kanssa kotona. Eikö mitä? Viimeiset puoli vuotta? Siis yli vuoden Aaran kanssa on ollut kotona. Ja nyt Aara aloittaa tosiaan päiväkotin kahtena päivänä viikossa. Mun mielestä se on erittäin hyvä. Ihan jo siksi, että Aara saa muut lapsia, mutta se ei silti ole semmonen jäätävä shokki. Koska se on vaan maanantain ja tiistain. Emlinkohan musta tuntuu vaan, että mä saan laittaa täysviikkoiseksi niinku heti. Ja Emlillä ikä oli silloin 1,5 vuotta. No Aaralla on nyt 1 vuosi ja 3 kuukautta. Et en ihan hirveen kaukaa hae sit 1,5 vuodesta. Päivän ensimmäinen homma. Vlogi. Pitää ladata se, koska mä en eilen illalla enää ehtinyt. Ja sen olisi pitänyt olla periaatteessa 9 aamulla valmiina. Mutta mä siirrän tätä latausaikaa nyt niinku tulevaisuudessa niin, että se tulee maanantaina vasta iltapäivän puolella, koska mulla ei millään ole aikaa sunnuntai-iltana laittaa vlogia latautumaan. Niin tämän takia sitten tulevaisuudessa vähän eri tavalla. No niin, kello on 10:56. Mulla meni sellainen parisen tuntia editoida tää vlogi. Nyt se lähtee latautumaan ja mun pitäisi pistää vähän meikkiä feissiin ja kuvata sekä vaihtaa toi taustakangas. Toi valkoinen on ollut tossa kuivumassa. Ja nyt olisi aika vaihtaa se sitten takaisin. Mun kangaspaketti on tullut Holidaylle. Mä lähdin just hakea sitä. Ja sit sen lisäksi mulla on video latautumassa tällä hetkellä. Siinä on vielä muutama tunti jäljellä. Ja mun pitäisi myös kuvata yksi video ja editoida sen. Hyvin osui tää mun Tuomaksen ruokkiksella näkeminen. Mä oon vähän ehkä pehmona noihin Tuomaksen työvaatteisiin. Sitten aina hilluu kotona niissä samoissa vaatteissa. Ja sit kun näkee sen työvaatteissa, niin se wow, valkoiset housut. Ja ihan puhtaa valkoiset housut noin hieroilla. Niin, tulee vähän sellainen fiilis, että ihan niin kuin olisi joku yläasteikäinen, joka näkee jonkun ihan supersöpön random jätkän. Ehkä se on ihan hyvä tunne omaa miestä kohtaan. Mainoskuvat otettu. Tuohon pipoon nimittäin. Nyt mun näyttää, että miltä näyttää Holianin valmiit. Rippipipo ja huivi. Nää on niin söpöt. Mä en kestä. Ja tupsu on vaaleanpunainen ja toi beikeruskee. Näitä on kans. One of a kind is the limited edition. Mä laitan niitä vähän niin ja näin, koska sit kun nää loppuu, niin mä alan käyttää niitä limited edition lappuja. Ja sit tois näkyy Holianin logo. Eli joo, tämmöseltä näyttää valmiit. Tein tässä kotihommia ja huomasin, että kello on 20:24 ja lapset täytyy hakea 4 päiväkodista. Ja nyt mä saan lounasta ihan järjettömällä kiireellä. Mä sain nimittäin mun työt tehtyä tossa tunti sitten. Mikä on ihan superkivä juttu. Mä kerkäsin sitten tekemään vielä vähän kotitöitäkin. Ja pese pyykkiä ja tiskiä hoitaa. Miten sulla meni näyttö? No hyvin. Mä pääsin läpi. Aika kirkkaasti vielä. Sähän näytit eka asiakkaan kohdalla kaikki. Niin. 3 asiakasta oli ja ensimmäisellä kohdalla tuli näytetty jo kaikki. Tuomas yllätti, oli aika sniikisti tilannut meille pizzat, mitkä mä äsken syötiin. Unohin päräyttä ennen kuin syötiin. Mutta Emilikin sai ihan pizzaa ja Aada sai sit reunaa. Nää kyllä lapsukaiset söi jo tossa aikaisemmin, mutta me ei olla jaksettu vääntää itsellemme vielä ruokaa, mutta no, Tuomas sitten yllätti. Nyt Aada leikkii reluautolla, Emil kattoo kaupoa ja mäkin istun vaan hetken tässä sohvalla. Musta tuntuu, että me ollaan niinku
oltu liikkeessä koko päivä. Tuossa äsken Eevelin katanssittiin ja riehuttiin ja puhallettiin vielä saippua kupleikin. Oho. Miksi kello on 7 ja lapset menee tunnin päästä yöunille, niin sitten pääsee rauhoittuu ja pääsee itsekin nukkuun. Jestas, mikä viime yö. Mulla on vissin näkö edelleen vähän eilistä meikkiä naamassa, mutta Aada heräs 2 aikaa. Itki aivan tolkuttomasti. Tuomas meni eka rauhoittelee ja sitten tuli sanoa mulle, että hei Emilia, mä valvoin viime yönä, että voit sä valvoa tänä yönä. Mä olin niin unenpäppärä, että mä en tainnut yhtään mitään mistään. Mutta mä sitten menin, sain Aadan rauhoittua. Niin Emil aloittaa sen oman älämölönsä. Siis se hihkuu sängyssä ja hölöttää jotain ihan omaa ja se meni ihan överikierroksilla. Emil tuli itkiä tuohon keittiöön, tai niinku se avaa aina oman huoneen oven ja sit vasta rupeaa itkemään. Se on vähän silleen, että musta tuntuu, että se itko on semmoista huomatkaa, mut no, mä olin sitten Emilille, että tuu tähän isi ja äidin väliin, että oo yhtään energiaa enää ja viedä takaisin rauhoitella sinne. Ja mut sit se jatko vetelöityi tuossa meidän välissäkin ihan jäätävästi. Ja sit mä olin, että okei, että äiti tulee sinne sun sänkyyn, nyt nukkumaan. Ja mä näytän teille, että missä oikeasti mä nukuin koko yön. Nukuin hemmetin huonosti. Emil nukahti vihdoin 4 aikoihin sitten. Tässä välissä. Emil nukku patjalle ja mä nukuin tossa pikkuraas. Nyt tuntuu, että joka paikka on ihan puutunut ja kipeä. Kiva olla, on kauramaitoa sohvalla Emilille. Joo, Emilillä tosiaan tänään alkaa toi musiikkiterapia. Me saatiin se päätös vihdoin. Ja tänään on siis ensimmäinen tutustumiskäynti ennen kuin sit alkaa ihan kunnolla. No niin, nyt on tää yksi pipo valmis 2 tupsulla. Itse laitan käteen, niin näyttää paremmin. Tämmönen. Ja tästä toisesta puuttuu nyt sit toinen tupsu, koska tää olikin eri värinen kuin mitä noin muut oli. Niin nyt mä sitten tänään lähden metsästämään jostain oikean väristä tupsua. Tältä näyttää valmiit. Tai no, melkein valmiit pipot. Ja nämä tosiaan nämä tupsut menee napilla kiinni. Eli ne on helppo irrottaa pesun ajaksi. Nyt sitten mun pitäisi tehdä pohjat. Nämä on Emilin vanhat tossut. Niin mun pitäisi tehdä noista Aadalle tossa. No niin, ruumpa siivoo meillä kotona. Ja mä vien nää ruskat. Oi vitsi, mun sormet katkelee. Au. Ja mä lähden hakemaan lapsia päiväkodista, mä saan just ruuan tehtyä. Mulla oli tänään viikon toinen päiväkotipäivä ja se meni hyvin. Nyt saa olla loppuviikon äitin kanssa kotona. Niin. Hän ei ollut sitkenyt perää. Päiväuni ei ollut suostunut nukkuun matkosängyssä. Ne piti saada sylissä. Nyt kerro vaan. Joo. Me ollaan tässä just päivällisellä. Aada syö hienosti itse. Niin, nyt on vähän vaikeeta ruokaa, kun meillä on spagettia, kanaa ja avokadoa. Ja Emil söi jo oman ruokansa, niin Emil sai jälkkäriksi vähän sen maidotonta. Tai joku vitsi, kun mä muistisin sen nimen. Siis toi on ei kaakaa juomajauheesta, vaan puhtaasta kaakaajauheesta tehtyä kastiketta. Mitä mä annan Emilille? Ei me kaadeta lautasta. Laske alas. Aada ei. Hyvä. Tuo on Emilin askarteluja, mutta ne on kesken, kun hän nukkuu. Hienosti Aada syö. Onko iltapuuro hyvää? Mmm.
Nami. Let you know, yeah.